Eikä kun mä yritän tehdä töitä selvinpäin, koska mä join jo yhden skumppalasin, onko sulla laulettu vielä? No ne ei ole liikaa laulettu. Lauletaan vielä. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Marjo, paljon onnea vaan. Isko oli aloittanut vittuilu, kun se oli tuonut ton mikä ton nimi on tuolla. Vittu mä rikoin Mitä rikkonut, kun ei Marjokaan ole saanut sitä rikottua. Selvä, Toni. Hei, nyt alkaa 4 tunnin show, onko ok? Hyvä, sitten mua ei näy, mutta kuuluu ja mä voin vähän kosketella syön kuormasta. Ei ole turvallinen tilanne. Joo. Hei, ihanaa. Täällä on hyvät bileet, jotka on aloittanut 5 ja mäkin luulen, että tätä on A-rapussa. Jos ei tuolla olisi ollut noin muijat, jotka oli jäänyt jumiin, ne lähti röökileen, kun me lähti syrjäyttämään. Mutta mä tiedän susta kaikkea. Esimerkiksi mä tiedän, sä katsoit, että mä voin vittu se sanoo mulle jotain, koska se on mun entinen työkaveri Elisalta. Mutta ihanaa, täällä on välinehuoltajia ja ihania sun työkavereita. Saatetaan heille oikein raikuvat apua. Työkaverit on tärkeitä, mä mitään muuta jäänyt Elisalta kaipaa kuin työkavereita viinajuolta ja vähän ehkä palkkaa. Joo, eikä teillä on vehkeä täällä pystyssä. No hyvä, Marjo osaa. Marjo on kertonut todella pitkät sepustukset itsestään, mutta mä haluan tietää vähän, että ketä täällä on, kun mulla on laitettu nimiä hetkinen. Tai siis ei ole laitettu nimiä, vaan sitä, että mistä teitä on. Missä sun tytär on? Tässä. No niin, okei, no tehän olette kuin 2 Marjaa. On siellä hyvännäköisiä posuja. Juha on se ekstraista. No niin, hän ilmoittautui. Kyllä mä sen muutenkin arvasin, kun mä tarvitsen tätä porukkaa. Hyvät geenit on tullut, mutta sut sä oot mennyt vaihtoon, niin sillä lailla voi käydä joskus. Joo, ihanaa. Niin sä pidät niitä kaikkia tverkkijuutta. Voiko vähän opettaa sillä, että nyt tarvitsisi saada persen liikkumaan. Joo, koska mulla on vähän sillä, että mulla pinna lyhenee ja tissit pitenee, että mä en tiedä oikein, että verkkaaminen onnistuu. Mutta Julia vetää meille sitten duona. Koska Marillahan ei ole mitään ongelmaa. Hän on erittäin fyysinen ja kaikki tietää sen. Hän kävi katsomaan viime kesänä Viikinsaaressa, niin vittu teillä on jalkansa sen jälkeen. Mä tiedän, yrititkö sä kiivetä joku selkää vai mitä oikein tapahtui? Joo, ja sit sä oot sisko. Joo, no niin, ja sitten no, teillä oli ihan vitun pitkä rakkausavion. Ketään kiinnosta olisit niin Marjo, hän on vähän kyllä niin, että kuka pysyy viriilinä, kun hän on anteeksi, ei ollut tarkoituskin, tuo Rainelle voi vähän vittuilla. Ihania, eli sitten tuolla oli taustilla, missä eurosinkut on, pitäisikö olla päädellä sillä näistä bileistä ei kyllä munaa löydy todennäköisesti. I'm sorry, mutta niin, kun teitä oli koko eurosinkut on lopetettu, onko teidän vika ollut vai ei ollut. Mistä sinä sen tiedät? Mitä? Muna vapaana. No niin, no ei pidä sinä vaan omasta munastasi kiinni, se on käytetty jo. Marja, me ei palata entisiin suhteisiin. Musta on ihanaa, kun mä tykkään oinasihmisistä. Esimerkiksi mun ex-miehellä, mulla on tänään syntymäpäivä, en ole nähnyt pitkään aikaa. Oinas. Horoskoopista luin joskus, että mikä oinasta kuvailee, niin esimerkiksi lause, ketkä vitun muut. En tiedä, tunnistatko itse siitä. Ei, Marjo on hyvä ihminen, ei hän ole. Kasvimäen saa suljettua. Sitten täällä on ammattiyhdistyskavereita JHL. Jee! No niin, paras AY-liikkeessä siellä on punasilmäiset päättää sinisilmäisten puolesta. Mun slogan edelleen. Minä olen itsekin ollut luottamusmiehenä ja se on ollut hienoa. Ihan putkaakin jouduin kerran, kun olin luottamusmiehenä. Ja sain hoidettua tämän tilanteen hienosti, että sanoin siellä, että meillä on huomioon yhteenottanut Helsingissä. Voitteko järjestää 7, koska meillä on myös työtovereiden junalipput.
Kyllä poliisi tietää, että pitää ammattiyhdistysväkeä kunnioittaa. Sitten on Raholasta joku ihana lapsuuden ystävä. Joo, ihana. Oi, miten kaunis sulla on suomalaista designia. Nyt en tiedä, Kaiko vai Juhana vai mikä. Kaiko. Joo, mä aina katselen, että kellä on varaa pukeutua hienosti. Siinä mulla on Juhana housut. Nämä on niin saatanan pitkät, että nämä on täällä suoraan tissien alla, kun ne luulee, että jos haluaa isokokoisen, niin niitä pitää olla niin 3 metriä pitkä. Ja mieskin siellä huomioidaan. Juo itse mukavassa saatiin jo aloittaa. Sitten täällä oli Henna Helsingistä, onko meillä paikalla? Mukavaa hetkinen, mikä kirkkohallituksen, mä luulen, että kirkkohallituksen jäsen, mutta ei sentään kai. Keittiöllä olette jotenkin, missä te olette sitten tavannut? Keittiöllä. Lakkeja, piispoja, siellä välvöiltiin. Nimenomaan, oliko toksinen maailma? No ei nyt niinkään sanoisin, mutta jotkut piispat jättivät ehkä ruumansa maksavat. Jumalauta, lähdetäänkö hakkaamaan? Muovimaan sinne pöytieltä, minä sanoin, jäikö jo? Just näin. Joo, eli siis luuliko, että Jeesus maksaa, että 2 leipää ja 5 kalaa tultiin sieltä sillä. Hyödyntö jo puolesta. Sitten hei, täältä hatan päältä on pari ihmistä jossakin. Noniin, loistavaa. Noniin, toinen oli se röökimuja. Joka pelasti sut. Se nimenomaan mennäsi just sellaisilla viskin polttamalla äänellä. Tule tänne. Aika lailla rakkauden. Mä yleensä vittuilen naisille, mutta nyt tuli sellainen tunne, että nyt on vähän. Sitten Taina on jossain myös. Ihanaa. Eli onko sä nyt sitten siellä teolla välinehuoltajana? Ei. Et, mutta sä oot nyt mennyt näiden vehjehoitajien pöydään. Just näin. Ihanaa. Sitten on täällä Mirja, joku joka on Mirja, onko sä keittiössä? Okei, joo. Sä oot ollut vähän kuntoutuksessa. Kun Mirja haluaa olla pysytellä siellä hikopniissa, mä ymmärrän sua naisena ja ihmisenä. Joo, mutta on hyviä ne kuntoutukset. Itse olen käynyt Aslak-kuntoutuksessa. Hyvä, että ei lopetettu saman tien sitä. Olen käynyt Kela-kuntoutuksessa. En ole muuten menossa enää. Siinä pitää olla niin huonossa kunnossa, että lähinnä pyöräpuolissa, arkussa tai uudessa. Mulla tulee pitkään kuntoutukseen. mulla tuli tarjouksia Aslak-kuntoutukseen. Kylpylöissä. Mä tiedän, että sä oot matkustanut 500 maassa ja hirveästi matkustat, ja mitä helvettiä, sä teet jotain lamppua siellä Turkissa, Konstantin Nopolin Sä käy paljon valokuvaamassa itteensä peliin, sä saat ihan hyvän näköinen muikkeli ikäisekseks. Kun tää tulee tikkaa kohta selkää, sillä on hyvä vaadit rahat takaisin. Joo, mutta mitä mä kysyin ihan Nokia, kuka on käynyt Nokian edellistä? Joo, siis se on kiva paikka, tykkään tällä ihana, tykkään tosi paljon vesijuoksusta, ei tarvitse sitä hyötä, kun perse nousee pintaan kuin kortti joka tapauksessa. Tampereella meni lihava kaverin kanssa Kaleva uimahalliin ennen kuin se meni remonttiin, ja ei mennyt meidän takia remonttiin, mutta meni kun meille sanottiin, että voitko mennä veteen vaan 1 kerrallaan, niin otin vittuilun. Nokian eden, jos teillä on lapsia, älkää menkö sinne, silloin sun on saatava ihan hirveä paikka. Mä olin kuntoutuksessa siellä syyslomalla, eihän sinne veteen mahtunut. Siellä oli todella paljon vittuutuneita vanhempia lapsia, kumiveneitä, joonia, kihomatoja, täitä, noro, herppes. Ei tullut lapsilta ehkä se herppes, mä en ole ihan varma. Ja siellä kun mä oon myös niinku TikTokissa, kun meiltä ei ole boomereita otettu pois noita tunnuksia. Niin mulla oli selkä paskana, työntelin rollaattoria ja uhkasin tappaa kaikki, niin musta tuli kiroileva rollaattorimummo. Ja sä mulle tänään vastailinkin. Siinä en työnnä enää rollaattoria, mut kiroilen. Ja viimeksi nyt on trendannut mun hapankaalivideo. Kun mä kerroin, että älkää syökö kaikki sitä hapankaalia, teille vanhoille posuille jää sitä. No niin, jämmiä nämä ruokatrendit, ootteko huomannut, milloin on avokadopasta ja uunifetapasta ja haistapaska ja joku juusto, kakku silloin. Nyt sä laitat saatana jogurttiin biskofkekseen, niin vittu se mikään kakku on. Mä edelleen juustoja ja keksejä. Mut mä löysin onneksi marapuun suklaa, jos on biskofkeksejä, niin ne on satana kaikki minun.
Mutta mä oon edelleen nyt Nokian Edenissä kylpemässä ja siellä on huomasin, että aika paljon katsottu mun TikTok-videoita, en tiedä kyllä miksi. Mutta siellä oli isä poikansa kanssa, sit se isä työntää sitä poikaa mun eteen. Mä oon sillä, että menkään helvettiin, täällä on tää aalto, että me voidaan kaikki hukkua. Ja sitten tää pikku sano tädille, kehotaan se isä ja sit poika sanoo mulle, vitun hyvää iltaa. Siinä kohtaa mä menen, nyt en ole ihan varma, että onko mä nyt niin onnistunut ihmiselle. Tää on se jälki, minkä mä jätän. Mut mitä sä sanoit, että sulla on niin vähän kriisiä jotenkin? Pikkusen on niinku, kaikki rupee. Roikkuu. Hei! Pinna lyhenee, tissit roikkuu. Mullakin kesti hetken aikaa, että mä pääsin tuolta, niin kun ei sulle nyt saatana mikään roikkuu. No pää menee saatana pää ylös alasin, niin sit se roikkuu toiseen suuntaan. Mä oon sua vanhempi, mä oon 62, mä täytin vainojen uhrien muistopäivänä 62, ei oo vainottu, mutta kuitenkin. Ja 2 vuotta sitten jo tajusin, että mitä 60-istä naisista sanotaan. Mä kerron teille salaisuuden. Se ei vittu yhtään mitään. Sen takia mulla oli kiertue 60 ja kuoleman välillä, että jos olisit kuollut kesken kiertueen, niin ei olisi ollut sillai uutinen. Ja sitten esiintymispaikat saattaa olla nykyään joku vanha kurppa tai navetan vintti, Kalevan navetta. Seinäjoella mä olin hysteriassa, joka on vanha mielisairaala. Ihmiset tuo mulle kaikkia lahjoja, niin kun mä saan keikoista rahaa, niin tulee peittoja, villasukkia, viina. Koomikkokollegat osti mulle niin kans 60-vuotislahja, niin ne osti mulle dosetin ja pullon Karillo. Mä olin vähän vittuiluna, että mä eikä sano nimiä, mutta Antti Haapala ja Petri Hamponen. Mä aion ompella heille semmosia sipulipusseja, niin ne voi laittaa heidän roikkua paukinsa, kun osto elää. Mutta kyllä huomaa, että on jo vähän niin kuin museokamaa, kun mä oon Juupeolta kotoisin, eli tästä Pirkanmaan läheltä, niin siellä on kenkä- ja nahkamuseo, ja he pyysi mun kengät sinne museoon. No mä ajattelin, että no eipä siinä mitään, kyllä mä voin kengät lahjoittaa. Sitten hän sanoi, että ethän tee Paavo Lipposia. Ai millä tavalla, kasvataan munia ja hankin demareiden jäsenkirjaa vai mitä? Ei, kun Paavo oli pyytänyt kengät pois syksyllä. Mä sanoin, että mun olisi Paavolla vaan yhdet kengät, että mulla on kyllä, että saatte todellakin pitää ne kengät, että ei mitään hätää. Mutta kyllä vähän huomaa sen, että 60 kuoleman välillä, ei 60 niin kuin sillä lailla noterata. 50 muutut on vähän näkymättömäksi, mutta se, että mä muistan, kuka muistaa 70-luvun ihmiset? Muistatteko jotain sukulaisen jumalauta? Ne oli vanhoja. Kun mun äiti täytti 50, niin sehän kasvoi horsmaa jo täältä. Sillä oli kireä krimplenemekko, permanentti ja veri valui sieltä papiriottien läpi. 1000 denjerin sukkahousut, se sai viiriä keinutuolia ja elämä oli ohi. Mut hei 60, ei mitään hätää ruveta jo moottoripyörällä ja sä voit vaihtaa, kun ei oo puolisoa enää, niin sä voit olla vaikka 15-vuotiaana, älä siellä heiluttele. Saat sä heilutella, mutta sä oot tavallaan niin jo viiva yli ja eteenpäin, mä oon ymmärtänyt. Mutta hyvissä väleissä oot, kun te oot täällä kuitenkin mukana ja ihanan tyttären ootte saanut. Se pitää mun vielä mielistellä, että millään jaksais saatella enää. Koska nämä on marjojuhlat, niin eihän se joskus ikä on kyllä muutakin kuin numeroita. Kyllä mä tiedän, mutta siis ei mitään. Ethän se jalka on nyt kunnossa ja kaikkea. No niin, oi. Ai jumalan pyssyt sentään, kun kyllä turvajalkineet olisi hyvät. Kropsit jalkaa hetken päästä, kun rupeaa täällä hiippailemaan. Niin. Ei haittaa, että sä voit. Se on hyvin luutunut, että voit pitää korkkareita ja hypätä jopa hyppynarulle. Oi, ihan me käydään eri ortopedillä. Koska mulle ortopedi on sanonut vaan, että kyllä mä kehäraappi vielä kehään saan. Viimeisen ortopedi sanoi, sun pitäisi liikkua joka päivä, niin sillä laittaa vittu tästäkö mä maksoin 180 €. Et hei vaan hei. Joo, mutta hetkinen, mulla oli joku juttu. Ahdistaako sua tää maailmantilanne, elämäntilanne jotenkin? No varmaan aika monia muitakin. Mulla on tullut vähän sellainen ahdistus, että mä oon kehittänyt sellaisen kakkostyypin uniapnean itselleni. Ja mulla on se ykköstyypin uniapnea, mutta tää on erittäin harvinainen. Tää on vaan mulla.
Ja se perustuu siihen, että en mä saatana edes haluaisi herätä aamuisin. Mä menin aina puhelimen kanssa vessaan, kun mä olin riippuvainen. Ja aina siellä on se appelsiini on saatana tehnyt jotain tyhmää. Milloin Iran, milloin Venezuela, milloin jumalata Grönlanti. Tulis Suomeen, mä oon saatana täällä valmiina, mä värvään kaikki mummot, me mennään rajalle, meillä on sinkopillus. Oliko liian raskasta? Ja kato kelloa, että nyt minä voi kertoa. Se on hyvä kysyä tässä vaiheessa, kun saan mun möläyttänyt sen jo. Mutta periksihän me ei anneta. Ja se, että jos muutut näkymättömäksi, niin mä oon kääntänyt tämän toisinpäin. Koska siis mä oon ruvennut jahtaamaan näitä sähkömyyjiä. Kun ne on aina tuolla tolpalla seisomassa, niin haluatko sähköä? Saa todella haluan. Mä haluan kallista pörssisähköä kaikilta. Mä haluan kaikkien sopimukset, Väre, Vattenfall, Helen, Oomi, koska mulla on niin paljon sähkölaitteita. Näkisitte mun kodin, siinä on uniappea-laitetta, saatana aggregaattia, siinä on jääkaappi sängyn vieressä, siinä on hengityskone, mulla on ladattava dildo, mulla on lämmitettävä uurna, äidin haudassa kaivettu, sydämen tahdista ja sähkötuoli vain uutta varten. Et todellakin olen kiinnostunut, että voidaan ottaa yhteiset sähkösopimukset, jos sulla yhtään kiinnostaa. Joo. Mut mitä, joudutko sä käyttämään, lypsääkö sä jotain lääkkeitä, kun se jalka oli paskana? Ei suakin. Ei, millä sä, mä hoitellut mun kipuja aina niinku vesijuoksulla ja viinalla, mutta mä oon ajatellut vähentää sitä vesijuoksua. Koska siis onnen tunteen on saanut ihan noista opiaateista, en tiedä, jos kukaan muu kokeillut, koska missä jo, niin voi jäädä koukkuun. Mutta siis silloin mulla oli selkäpaskana ja työtelin sitä rollaattorin, hirveän onnellinen olin. Olin lähdössä keikalle koko ajan. Puoliso sanoi, mihin sä oot menossa, sä oot alasti ja työnnät rollaattorin, vitsikö mennä takaisin sänkyyn. Mutta ei sitä voi kenellekään suositella. Mä oon keksinyt kaikkia lääkkeettömiä kivunhoitoja. Oletko kuullut tämmöisestä kraniosakraaliterapiasta? Se on sillä rentoutetaan. Vallanmerkki tuli selkeästi, täällä joku räjähti. Täällä on vielä off, on. We have some technical problems. Eikö ole patteria? Onko Matti täällä yhtään patteria? Hetkinen. Mä räpläsin tätä vähän ja itteeni. Matti rupesi kaiveleen mitä. Okei, ai sä käytät niitä siellä, jos rupeat. Kiinnostaa aika paljon. No ei mä painaa sitä jotenkin huonosti. Joo, mutta kraniosakraaliterapia rentouttaa vaagushermoa. Jos ette muista mikä se on, niin kraalimaljaterapia, joka rentouttaa vaginaa. Et Marjolle voi erittäin hyvin suositella tätä. Silloin on saatu hyviä tuloksia hevosilla. Itellä ei ole vielä lähtenyt laukalle. Tai sitten laitepilates. Tosi kiva. Sut laitetaan semmoiseen hifihetekaan ja sit sua väännellään pitkin ja sitten joku tulee auttaa sut pois. Mä ehdin kokeilemaan tahkolla flow-joogaa, kun mä luulin, että se on joku kevyt. Niin se ei ollut saatana kevyttä nähnytkään, kun siinä oli alaspäin katsova koira. Mä luulin, että mä oon flow-festareilla ja vähän niinku valkonnakilla kuuman koiran kanssa. Ja saatana mä en enää ikinä niinku kokeile tommoista, se oli aivan liian raskasta, en tiedä. Onko mä nyt muistanut kertoa kaikkea, mitä sä kuuntelet Eppu Normaalia ja turkkilaista poppia? Kuunteletko samaan aikaan? Vähän alkoholia. Mitä sitten susta kuuluu? SPR:n delegaatti, joo. Sulla on eli kaikkia hankkeet. Mitä sisko, onko säkin siellä mukana? Just noille. Mitä? Just noin. Just noin. Mä en ymmärtänyt mitä toi tarkoitti, mutta siis kun hänelle ei riitä, että hän matkustaa jo ammattiyhdistysminnassa, pyöräilee hulluna töihin 10 kilometriä päivässä. Siis onko se yhteen suuntaan vai tuleeko 20 kilsaa? Ei, kun 10 kilometriä. Okei, selvä. Salilla 1-3 kertaa viikossa. Tukihenkilö, vittu sä oot hullu. Ei mikään ihme, että joku oli sanonut joku jätkä, että Marjo on kiva, mutta pikkusen. Aika ei riitä. Aika liian siisti kuulemma. Niin, mites liian siisti? Millä tavalla siisti? Jutuissa ei ainakaan. Sen takia mut oli tilattu tänne, kun Marjo on ollut joku härski muija, niin sitten se haluaa, että tulee näyttää, että on olemassa jotain vielä pahempia. Ja hän näyttää niin tavallaan paremmalta, kun tilataan nyt on se räävittömän. Koska mullahan puuttuu sellainen porvarista hillitty sarmi. Et 60-vuotiaana tulppa lähtee ihan saatana täysin leuan alta. Ja se, että huomaat, että kun ei mahdu muottiin,
eikä kyllä vittu kiinnostakaan. Että jos joku on siellä, että näin kyllä oikein tykkää susta, niin siellä on, no vittu, en minäkään sinusta tykkää. Eikö se ole ihanaa, kun vapauttaa, ettei tarvitse niinku yrittää mitään. Ei mun tarvii esittää mitään. Niin kun sä oot Oinaana ollut se mulkku jo muutenkin se on hieno piirre Oinaista tykkää. Mä oon 2 Oinaan kanssa seurustellut, että mulla on jonkinnäköistä kokemusta kyllä. Mutta se on ihanaa piirre, mutta sit se on hyvä olla ympärillä sit vähän semmosia, joka pehmittää. Olen huomannut, että sekään ei haittaa. Äkkipikainen, joo. Mitä? Se on itse on kirjoittanut vielä, mistä minut tunnetaan rivoudesta, Marjon Punahaukka, Puumatäti, suoruudesta, suuresta suusta ja mulkkuudesta. Ihanaa. Mä arvostan sitä. Sulla pitää kertoa vaan sitä, että sulla on hyvä itsetuntemus. Eikö vaan? Joo, hyvä. Mutta mä oon aina kehottanut niinku keikan lopussa sanonut niinku naisille, että tytöt naiset antakaa sitä pillua niin kauan, kun se menee kaupaksi. Se on vähän liian järkyttävää. Koska voi tulla se päivä, ettei mene. Ei ole paljon tästäkin puolesta kokemusta todellakin. Mut sit mä kävin mun piti mennä yhden Tiinan synttäreille. Esiintyin, syöpäsis 3 ottia kuoli ja ei ollut synttäreitä. Harmitti, että en lähettänyt laskua etukäteen, koska tuskin sukulaiset olisi kerran pyytää rahoja takaisin. Mut hän oli kirjoittanut sen kirjan Särö, jossa hän sanoi, että älä syö pahaa ruokaa, lue, älä usko totuuksia ja näin niin kauan kuin jaksat ja haluat. Ja Marjo, mä toivon, että sä noudatat ainakin tätä periaatetta, koska sä oot lähtenyt jatkaa valitsemallasi tiellä. Mutta sit mä oon ymmärtänyt, että tähän pitää lisätä nykyään tämmönen sana kuin suostumus. Suostumus on erittäin, että ketään, et sinä etkä minä, ei saa mennä panemaan, jos olet kysynyt lupaa. Ja mä epäilen, että sulla olisi ollut välttämättä ongelma, mutta jollekin on voinut olla, että jos teillä on lapsia, niin kertokaa heille, että pitää kysyä lupa. Ja jos ei pysty katsoa silmiin niin suoraan, niin sitten voi kysyä huumorin kautta, että haittaako jos me pannaan. Mä en voi katsoa sua, kun mä en voi kohdistaa, kun mä en ole sinua panemassa. Jos joku sanoo, että haittaa, niin sitten Jumala vaan niin omikäsin annetaan Anttilan kuvasto. Se on hirveän hyvä, niitä saa antikariaateista. Niitä todellakin saa sieltä. Ja mun on vielä pakko kertoa yhden jutun, haluan kertoa yhden härski jutun, että te on pettyneitä. Siis naisethan saattaa saada somessa tai ties missä niin näitä dickpikkejä, eli mulkunkuvia, joita ei olisi koskaan saanut lähettää. Ja mä voin sanoa, että mä en ole semmoista saanut, vaikka mä oon kyllä pyytänyt. Ja vaikeetahan sellainen lankapuhelin-aikaan olisi ollut. Ei voi tietää, mikä mulkunkuva on tulossa 90-luvulta. Sillä on liian myöhään oikeesti päästy. Ja on vähän mieltä, että miehillä on ehkä alhaisempi kynnys lähettää niitä kuvia kuin naiset. Minä en ole lähettämässä mitään jumalauta. Täällä olisi muuten hienon kokoinen TV. Jos on pientä niinku horroria aikaa tuohon, sillä olisitte katsonut saatana Haminan mursua herätyn hengen. Menuusa tullut rantaan kuolemaan, Mut minäkin kun on niinku vanhempaa sukupolvea, jos sä niinku, ja jotenkin naisena tykkääkin katsella niitä, nyt on uudet sukupolvet, sehän voi olla ihan mukavaa iltapuuhaa katsella jostain digitaalisesta kirjastosta niitä munankuvia, sillä mikä tää on ihan käyrä, verkkosieli, sininen, mitä tää on, koska olen elänyt manuaalisen elämän. Voin kertoa, että kun minä kuulin ammattiyhdistykseen, me mentiin jollekin risteilylle. Saatettiin ehkä panna, aika useasti oltiin kärrissä, koska muuten en olisi ikinä menettänyt neitsyyttä. Mentiin ja pantiin, jos oli pieni muna, se ei haitannut, koska me laulettiin vaan, että pieni, mutta tekninen panee hellureihin. Sitä sanottiin elämänkokemukseksi. Eli meillä on elämänkokemusta. Ja säkin olet vaihtanut sen kasvisruokaan, mutta sanoit, että muuten sellaiset pienet elimet maistuu kyllä. Hän on itse syöttänyt mulle tämän tiedon, mä en olisi ollut sitä ikinä tietää. Ei kiitos, mun rihoilut loppuu tähän. Tämä oli tämän tilaisuuden paras yleisö. Ja hei, ihan Julia, kiitos kun mä sain tulla. Sä oot mahtava muija. Sussa on munaa. Kiitos, mä